Terve taas ja tervetuloa meidän off-seasonin pariin, joka pikkuhiljaa vasta alkaa. Me ollaan vähän jälkijunassa lähetty meidän off-seasoniin. Molemmat autot on täällä ja valitettavasti molemmat on vähän ruikulla. Molemmista vuotaa moottorilta öljyä. Tää on GR2, siinä ei oikeastaan ole mitään vikaa, se vaan joku liiti vähän vuotaa. Mutta syy minkä takia meillä vähän venähti tää off-seasonin alku ja motivaatio on ollut vähän alhaalla on se, että tuosta GR1 hajosi moottori meidän viimeisissä ajoissa. Oli meidän yhteistyökumppaneiden päivä ja pari muuta kyyritystä oli sinä päivänä piti olla. Kerettiin ehkä puolet ajaa ja oltiin Ahvenistolla ajamassa. Ja kesken sitten ihan yllättäen ilmoittamatta, niin sieltä tuli osat lohkosta pihalle. Ja kuten videon kuvauksesta näkyy, niin aika pahasti. Ja tänään on tarkoitus ottaa toi moottori tuosta pois ja katsoa vähän mitä se on syönyt, niin voin luvata, että ei näytä kovin kivalta. Se, että siellä on reikä, joo, tiedetään, mutta tällä kertaa siellä taitaa olla vähän isompi reikä. Niin mä en tiedä mitä tuosta moottorista on niinku säästettävää. Ahdinta myöten varmaan kaikki kannet ja alakerrat kaikki on rikki. Mutta tosiaan oli aika ikävä päivä aika monelle toi kyseinen päivä, kun meilläkin moottori hajosi. Samaan aikaan oli Nivalan drifti. Ja siellä hajosi Keskikorvella ja Kaukosella ja Pöytälaaksolla taisi mennä sitten seuraavana päivänä vai koska sillä meni kampiakseli poikki. Oli aika synkkä viikonloppu aika monelle driftin kuljettajalle. Mutta en tiedä. Nämä viimeiset ajot vähän tämmösiä aina. Koko vuonna ei mitään ongelmaa ja sitten kerrasta puff. Mut katsotaan, puretaan moottori pois ja sitten Samuli saa tutkia, että mikä siellä on pettänyt. Täällä on Mika vissiin käynyt vähän burkailemassa. En ollut minä. Myöntäkää. Ei. On. Tässä purit takakelkan pois. Tässähän, olis tässä nyt jotain häikkää? Tääkin on saanut jonkun osuman. Joo, tämähän on se mikä pönti sen. Tää on Juhalle varattu nurkka. Ai niin juu, tää meni Puolassa silloin kun tuli accident. Tossa on ainakin. Kun te Juhat ette ikinä pysy erossa toisista. Kyllä, siinä on pieniä kelkka vähän. Se on tuoltakin vääntynyt. Mut tää on kaikkein pahin täällä tosta. Tää on painunut kokonaan sisään tänne ja kääntynyt. Niin on se tostakin halki itse asiassa. Muuten näyttää hieno. Tavallaan aika pienestä kolhusta, mutta sitten kuitenkin autot osuu aika kovaa yhteen ja seinään, niin tulee iso vaurio. Tostakin hommaa uuden kelkan ja teettää se HGK:lla, niin se on 1,5 tonnia. Tjup. Ei hyvä. Kaikki vaisväpit oli siitä kuitenkin ehjänä, että se oli vaan niinku kelkka enimmäkseen ottanut hittiä. Tai toki silloin vaihdettiin jotain tonnekin, mutta Joo. tällä Vaihdettiinko muuta kuin vetoa? Auroksen ei. Eikö on? Auroksen tankku. Joo. Niin joo, se oli, taisi olla vetoakseli kanssa silloin. Joo, vetarilla on ainakin kasaan siinä. Paljon tulee vaurioon. Joo, auto on muuten purettu, se täytyy, otetaan se moottorin irti, niin päästään katsoa mitä se on syönyt, se mua kiinnostaa kaikki eniten. Siis eihän se ole syönyt, mutta etupalkissa on semmonen tommonen reikä. Sä sait kuvan siitä mäntäpistiäisestäkin. Joo, ai niin. Näin. Eihän se ikinä itekseen se reikä sinne tuu.
yleensä puhutaan tästä mäntäpistiäisestä, ja Mika kun tuossa oli purkamassa tuota autoa, niin se sai kuvankin, se oli siinä moottorin alla just. Siinä. Tommonen kaveri tuli tuolta meidän. Livenä. Nyt on sekin dokumentoitu mäntäpistiäinen luonnossa. Joo. Ruvetaan hommiin. Ahdin pyörii. Yllättävää kyllä. On ihan varma, että se ei pyöri kyllä yhtään. Katsotaan, kun saadaan se irti. Tää sitten pieni tulipalokin, kun täällä ei sitä öljyä. Nää on tulessa tuo suoja. Sitten sai vähän sammutinta laskea siihen. Kaikenlaista harmia. Mutta vielä ei täältä näy nyt oikein mitään vaurioa ennen kuin saadaan se pöydälle. Kokeile saako sormin pyöräytettyä sututuupia tuossa. Sain. Kokeilin jo. Okei. Hei. Sano Jokke kameralle moro. Hei. Tiedätkö kuka tää on? Misterleikkaus.fi. Voisiko Mr. Leikkaus? Eihän meille leikata uuden lohko. Hän leikkaa. Sä oot leikannut ja tän pitäis liimaa se tase. Kaiken mitä mun verkkokaupassa saa ostettua, niin leikataan. Joo. Oliks tää niinku Rintasen tilaama tää J-Zetan vitosylinteri toi poistoleikkaus tähän En koneeseen? mä tiedä, mutta mä tiedän, että kuka sen verkkokaupan on tehnyt, niin se osaa sinne äkkiä tehdä semmosia tuotteita. Jos mä teen sinne semmoisen tuotteen kuin uusi J-Zetan lohko, niin säkö sitten teet sen? Kyllä. Mä tiedän kyllä kuka se hinnoittelee. Pitää testaa ensin, että toimiiksi. Mä annan vahvan äänen männän tapille tai männälle. Ei se muuten veivi silppuisi noin paljon. Hän saattoi käydä säkäkuuleen, meidän ahdin on ihan ei. Häh? Ei täällä ole mitään jälkeä. Aha. Nyt näkyy toi pieni railo tuolla. Näetkö toi musta alkavaa leikkaus niinku? Oho, Joo. alkavaa vikaa. Mut katos tuonne etupalkkiin sitten. Oho. Pitkälle on poika ylittänyt. Siinä on ollut pyörintänopeutta. Nyt voi sanoa, että ei ole enää niinku pieni lohko, niinku, tai pieni reikä lohkon kyljessä niin yleensä. No ei tuo reikää Se on kun viittavalle, että se on poikki koko lohko. vahva ääni, että sylinterikansi ja kampiakseli pitää ton tällä hetkellä niin. Se on tämän verran tosta yläreunasta vielä kasassa toi lohko. Ai siellä on vielä tavara. Oh, okei. Vähän kun olisi mennyt vielä, niin se olisi tippunut, kun moottorin kannakkeikka olisi tehnyt enää mitään. Niin joo, no kyllähän kansi olisi kato pitänyt. Kansi ja kampiakseli. Niin. Jos kampiakseli on vielä yksi osainen. Mä näen kampiaksi. Mä näen sen kertakangenkin täältä. Näyttää. Näen. Se on siellä paikallaan se kertakanki vielä. Onko se yhtenä kappaleena vielä? On, se on vaan taittu. Se on yhtenä kappaleena. Eli mäntä on räjähtänyt. Alasilmä saattaa olla poikki. Tai siis yläsilmä. No, en tiedä. Otetaan se. Siinä mennään. Otetaan kohta kun No niin, äkkiä pois. Nyt tuli saadaan se kiinni. pois. Varmaan se laatikko pitää seurata. Toi vesilinja on tossa vielä. Joo, tää makaa pultin päällä. Voi nousta. Maakua peli. Se on mäntä räjähtänyt kun silmä ei. Mäntä puksahtanut. Onko se ehjä? Tästä ei nähnyt täältä puolelta. Täältä näkee, niin se on silmään puhunut. Täällä on ollut hyviä vastuksia, mutta hopeata on ollut ja vain jaossa. Kampiakseni pää näyttää Hei, ehjältä. Ei oo... hei Matias, terve. Moro, näytkö siellä Pakosarjan takana? Moro hei. Oi, Joo, sillä hei. on syväpireikä. On se. On se. Voi jumalauta. Täälläkin on sylinterikanteen ton verran vielä rautaa jäljellä.
No niin, kovan suorituksen jälkeen. Miltä nyt tuntuu, kun kävi näin? Yhtä paskalta kuin aina ennen. Tai viimeisen kuukauden. Mut hei, veivi liikkuu. Meillä on varmaan kuule akseli on ihan ehjä. Melkein sanoisin, että se kansi melkein ainoa, mikä tätä pitää niinku läjäksi. Se on aika liki kansi ja kampiakseli. Kampiakseli näyttää ehjä. Niin, mut on siinä vähän välystä. Se on löysä. Niin, no kun vähän venynyt se pultti siitä. Niin. Minkäköhän takia? Okay. Oi. Onko se ylettänyt pakosarja? Oh. Siellä on lommo. Joo, lommosia. Nyt vois melkein sanoa, että siitä on mennyt läpi joku mekaaninen vittu saatana. Oi perhana. Niin järeä kiertokanki, että se... Siellä se vaan on hakannut kaikki paskaksi. Kukkuluuru. No Jokke, mitäs se laaseri? Saaks tähän tehtyä paikan? Otetaan pari mittaa. Joo. Leikataan pari levyä. Niin. Näitä puuttuu yksi venttiili täältä. Se on myös yksi, mikä on voinut. Niin on, räjäyttänyt männy. Niin, se on tippunut Niin. siihen. Ja tässä mitattu. Tästä. Mitä? Mitattu. Siellähän En ne tiedä, mitä. mulle nyt riitä sanat mihinkin. Joo. Käys tupakilla välillä ja aloitat polttamisen ja käyt tupakilla ja tuut sit takas. Joo. Se on aika totaali tuho, vois sanoa. Aikaisemmin miten tosiaan Kaukosella ja Pöytälaaksolla kävi, niillä meni poikki ehkä damperin takia. Niin täältä. Niin katkesi tavallaan niinku veto ja tää heilu, mutta tää on kyllä kokonaan kiinni. Ja kuten näkyy, niin tää pyörii. Siinä on meidän pieni ongelma. Virkaa tekevä mänty. Ihan hyvässä kunnossa. Varoittele käyn. Mutta ei se nyt ihan ehjä ole siitä. Tero joutuu varmaan tekemään tuon uuden johdon. Tää on kyllä paha. Joo. Ei se oo käyntiin vielä. Ei. Kampiaksi näyttäisi ihan ehjältä ja toki kierro on varmaan sen verran, että roskiaan se menee kaikki. Mutta Aivan. mennyt väliksi. Meillä on varamoottori, mutta vähän tuntuu siltä, että ensi kesänä meillä ei ole varamoottori. Onhan meillä bussissa suora kuto. Meillä on varamoottori se, että meillä on toinen auto, mutta ei ole mitenkään mahdollisuutta tehdä toista moottoria enää talvena. Ei ole niinku mitään mahdollisuutta. Se, että löydetään jostain budjettia, että päästään ajamaan, niin se on meidän ensisijainen tavoite, mutta varamoottori, niin se kyllä saa unohtaa. Saadaan tästä varaosia ja Puutta ja muttereja. Joku imusarja. Tää on joku vaihe. Uusi startti. Jäi tästä vielä ehjä. Vauhtipyörä kytkinnän ehjää. No, damperi. Starttilaturi. Imusarja. Pakosarja. Ahdin ehkä. Säästyttiin. Se, että mikä täällä on hajonnut eka, niin saa sen diagnoosi Samuli tehdä, mutta yksi venttiili puuttuu tuolta, että joko se on se tai sitten meillä on mäntä räjähtänyt taas. Sama mitä kävi silloin Espanjassa. On jytkyt veivit kyllä. Ei ole tavallaan mennyt poikki ollenkaan, se on vaan. Ei, se on vaan vääntynyt. Niin. Oikeesti niin. Kumminkin rajoittimelta paukahti.
Niin nää on nää PPM-veivit. Niin no, tässä on PPM. Tässä. Joten tässä on myös iso pultti. Kyllä. L19. No sen takia ne pultit ei ole mennyt poikki. Oliko se? Ei, on se iso. Tää on sormitiukku. Näyttää nyt mahdollista. Mä vähän löystynyt. Niin. Ei se tuu ulos. Niin. Se on venyt. Taittu. Ei se halua. Eli ne ei ole pettänyt. Se on siellä yläpäässä. Mutta lohkoroskikseen ja kansiroskikseen. Öljypohja. Vähän tämmösiä letkuvia, vielä alkavaa letkuvauhtia. Öljypumpusta täytyy purkaa, että sen saa vielä kondiksi. Joo. Pieni järjestelmä huuhtelu saattaa olla paikalla. Ei tarvi, koska sumpusta tuli vaan tasan tarkkaa tyhjennysletkun verran öljyä. Mutta ei sinne mennyt gakkaa. Kyllä. Ennen ahdinta meillä on nyt suodatin, mikä saattoi auttaa siihen, että toi ahdi pyörii vielä. Kiitos vaan Turbosmartille, että otti huomioon. Kyllä. No. Senhän voisi avata ja katsoa mitä siellä löytyy. Niin no. Se toimii samalla toi Turbosmartin suodatinin paineen säätimenä, niin ihan sama mihin ahtimeen laitat, niitä ei kuristinta enää ollenkaan niin kuin monessa karredeissa, jossa täytyy lisätä se sinne. Jos et muista lisää, niin se ahdi hajoaa, koska se menee Hukkuu öljy. liikaa. Toi tekee sen samalla. Se oli kätsy. Joo, mitäs tästä nyt vielä? Imusarja irti ja nää pari hilpettä ja sen jälkeen autoon. Ja... Samuli! Saa tutkia. Eihän näille mitään voi. Tää on tämmöstä motorsportti kuulemma, niin aina kaikki sanoo tuo radan varressa, että tää on motorsporttia, mutta se ei auta hirveästi. Parhaimmillaan ihan kauheet. Tiedetään sanomatta mitä. Joo, puretaan loput. Hei, miksi moottori ei äsken pyörähtänyt kunnolla? Jotakin siitä. Ei. Mitäs kivaa sä löysit? Olisiko tää olla veivistä se sisältö? Se voisi olla. Siitä silmästä. Tossahan tuo kokeilus käsi. Kato, sopiva palas. Iika hieno. Pakko kerran vielä ihan. On tatti päässä, sillä vehki. Isälläkin se on omaa työtä. Kätten jälki. Joo, se on nyt siinä. Saa. Niin tuo vauhtipyörä vielä pois. Sitten se on valmiin. Setä Samulla. Sitten vähän linjojen putsausta ja täällä oli tää. Onko etupalkkiinkin tullut tommonen? Huohotusreikä. Joo. Joo. Kerää noin kaikki ylimääräiset osat tonne. Tos kohtaa on muuten 4 veivi. Tos kohtaa. Tiedätkö mistä mä tiedän? Sulla on tommonen mallikappale tossa. Tosta on helppo laskea. On YKK 56. Kyllä. Voi. No, ei siinä mitään. En tiedä koska kuvaillaan seuraavaksi. Kiva kun katselitte kuitenkin tähän saakka videoa taas. Tykäkkää kanavasta, seurakkaa, niin saatte sitten viestiä kun tulee lisää. Kun jaksetaan kuvat. Saadaan motivaatiota taas jatkoa. Kyllä tää tästä off-seasoni pikkuhiljaa. Ensi viikolla tulee lunta, niin tässä on hyvä alkaa aloittaa off-season. Kiva kerran. Niinpä. Mä oon niin odottanut sitä lumisella. Mä voi muuttaa vaikka mä en Florida. Joo. Florida. Flowride. Joo. Näihin kuviin, näihin on. Hei hei. Hei.